Moi. Just sain elämäni parhaimman sähköpostiviesti, mikä antoi saman tien mulle kipinää biisien kirjoittajana. TikTokissa mä oon etsinyt artistia säveltää, mutta äsken tuli legendaariselta biisien sanottajalta ja musiikkituottajalta Ilkka Ilevainilta mahtava tsemppi sähköpostiviesti ja antoi mulle kipinää jatkaa tätä taivalta. Että se et tsemppii Jusu ja kaikkea hyvää sulle, sä pärjäät ja sun kannattaa lähettää eri mestoihin kappaleita ja ole rohkea, eli ei kukaan tuu hakemaan mua tätä kotisohvalta kirjoittaa kenellekään artistille biisejä, vaan sun pitää olla itse se rohkea tyyppi, kuka lähestyy eri musiikkiyhtiöitä ja Ilen viestistä se antoi mulle oikeasti tosi paljon kipinää, mutta ei mitään muuta. Joten ei mitään